Ey, kapı mı? Gene bir yer saat yok. Gene. Büyük bir yer. Gene bir yer saat. Madarım. Büyük bir yer. Ama ne olacak ki bir yer? Ay, madarım. Madarım. Gene. Son. Ay, uko. Du isst du mal. Deine Isa ja eine Huhe. Selvä. Väsyttäkö? Ei. Mitäs sinä oletko sinä nukkumassa? Mikäs tässä on? Mikä tuo on? Mikä? Tässä. Nuotio. Ai se on nuotio. Selvä. Mikä siellä kuossat? Oota. Ei siellä ole mitään. Tämä kuin nuotio. Joo. Mitä meidän piti tehdä? No paistaa makkaraa. No paistaa. No. Hei, mä menen tänne puolelle, sä menet tuonne puolelle. Selvä. Mä panon tunnikana. Mä panon tunnitikkoa ja suolaa. Ja siellä ja otetaan piirakkaa. Minä menen hakemaan piirakkaa. Piirakoita? Mistä sä haet niitä? No kapasäästä. Kapasarissa jää vähän. Joo. Eppu pala ivästä. Hei! Siunki pitää. Hei, mikä siellä on? Tyyni. Ai, se on tyyni. No, mutta mitä me nyt ei hakea? No luo ivästä. Selvä. Mistä minä haisin? No kapasaarista. Selvä. Minä haisin tätä kapasaarista. No piirakka. Puolka piirakka. Aha. Mitäs me paistetaan? No makkara. Selvä. Ja lätty. Lätty kanssa saa makkara. No niin, piti mennä. No. Minä paistan. Mitä sä paistat? Makkaraa. Mitä sä laitat sinne? No minä ensin paistan ja sitten mä vähän sinappia. Ai sinappi. Joo. No niin, olisiko se valmista? Ei. Kokeilanpas. Vähän sinappia lisää. Ai, mä käyn pissalla. Selvä. Paista sinä ihan rauhassa makkaraa. Selvä, minä paistan täällä. Löydät sä poton? No löydän. Niin siis tyyni on myös altistunut sunnuntaina. Et se oli ollut ulkona kävelyllä yhden ystävän kanssa, jolla sitten todettiin nyt. Mutta tyyni teki kotitestiä ja se on negatiivinen. Joo. Eli se tarkoittaa silloin, että sä oot yhtä paljon altistunut kuin minä. Okei. Okay. Niin kun mä oon pyryn kautta sen verran ikään kuin välillisesti. Joo. Kumpikaan ei ole suoraan altistunut. Joo. Ja no, tyynillä oli tänään kolmas rokotus, että kun se on negatiivinen, niin se oli kyllä menossa. Ja sitten se nyt seuraa tilannetta, että ei sillä mitään oireita. Joo. Huhhuh.
Niin se hyvä, että se sai sen rokotuksen. Ei, kun se on tänään menossa. Niin sai ajan, joo. Niin. Ja kun se on negatiivinen, niin se voi mennä. Joo. Ja kyllähän tilanne on se, että täällä pääkaupunkiseudulla ei ole juuri ketään, joka ei ole jollakin lailla olisi nyt altistunut. Joo. Ja niitä on niin paljon. Joo, niitä on ihan kaikki nyt. Niin, niin. Ollaan täällä. Joo. Että ehkä sunkin kannattaa harkita sitä. Ai niin, sun se kone siellä. Niin. Se pitää hakea. Joo. Joo. No mutta... Niin, miten me jatkamme niin, keskenämme? Kaikki on altistuneita. Miten me jatkamme keskenämme? No mun mielestä tämä vaan nyt niinku silleen, että tämähän on nyt ihan niinku silleen arvaamaton tilanne, että jommalla kummalla meistä voi olla ja toisella ei. Ja se ei ole hyvä, että me ollaan samaan aikaan sairaita. Mm. Niin, että pyritään nyt vielä pari päivää olemaan niinku toisistamme eristyksissä. Niin, niin sitten katsotaan, jos toinen meistä sairastuu, niin toinen alkaa hoitaa. Ja... jos ei kumpikaan sairastu, niin sitten ei hoideta ollenkaan. Niin. Näin siinä varmaan käy. Niin,